tärkeintä tässä asiassa on, että onko oikeasti Tuomelan hintalappu 250 000, millä meidän lapset, meidän yhteisö ja meidän kaikki kaverisuhteet pieniltä lapsilta myydään pois. Ei oo. Me vaikuttamaan sitten näihin kaikkiin oppilaisiin, että mihin heidät laitetaan ja mahtuvatko ylipäänsä mihinkään enää vai... Lähikoulu. Se on se, minkä takia me ollaan tänään tänne tultu esitysten taustalla. Esimerkiksi Tikkurin alueen oppilasmäärässä puuttuu kokonaan Ilovan paviljonin tarkastelusta. Sillä todellakin on merkitystä sillä alueella. Aviakoulun osalta Liisa Alkusten koulutuksen laskelmista. Lisäksi kun meille alun perin esitettiin laskelmat tuolla Länsi-Vantaan alueella, niin lakkautettavia koulujen oppilasmääriä ei oltu laskelmissa huomioitu lainkaan. Mutta kaikista karmasevinta tässä on se, että oppilasmääräennusteita, eli niitä asioita, minkä mukaan lasketaan sitä tulevaa kapasiteettia kouluissa, näitä ei ole lainkaan tehty koulukohtaisesti. Ne, jotka on Länsi-Vantaalta, varmaan moni muukin tietää, että Myyrmäki, Marttilaakso-alue on aika iso, ja tässä tapauksessa se ulottuu vielä sinne Rajatorpeen Pähkinärinteen yli Hämeenkylän asti. Ja tämä tarkastelu on tehty tällä tasolla, eikä suinkaan menty kouluihin. Kyllä kouluille. Se vaan on sillä lailla. Että tässäkin maassa on sitä on paljon mälsää. Tässäkin maassa on sitä on paljon mälsää. Ei sitä tarvitse edes paljon kavereilta kysellä. Kun vaan viittii vähäkin tsiikata ympärilleen. Kaiken maailman torpakki ne luulee olevansa vaikka mitä. Mut ei ne oo ku hemmetinmoisia sössöjä vaan. On sitä ollut ennenkin koulusotia tässä maassa. Tässä kunnassa on niin homeiset koulut. Se tasma on aina vieraanamme. Mutta eipä onneksi tiedon jano vielä loppu. On sitä tässä yksi ja toinenkin sentäs jotakin nähnyt. Voi olla, että vielä käydään muissa kunnissa joo. Kyllä koululle! Kiitos!